Esittelyssä Air Patroller. Air Patroller muuttuu helikopterista suihkukoneeksi. Mukana oikeat palot ja äänet. Mandy on pulassa! Uusien lentopakkaustensa ansiosta ryhmähautiimi voi lentää ja pelastaa päivän. Me saimme hänet! Jee! Täydellinen laskeutuminen. Air Patrollerin mukana tulee Robopop. Spin Masterilta. Ryhmä Hau matkustaa hauvaunulla. Siinä on 2 kerrosta ja oikea toimiva hissi. Hauvaunun mukana tulee Riku Mönkijällään. Muut hahmot ja ajoneuvot myydään